No niin, boys! Hyvä. Mitä oli? I've got a lot of money and a lot of children. Ah. You can help me. That's it. And you have a very small. Toyota Hiase overloadii eli vajaa tonnia. Vauhti on keskiarvolta 140 kilometriä tunnissa. Pyörittiin ja tutkailtu maisemia. Lämpöä 25. Tempset huomenna alkaa. No niin, viimeiset hetket kisapaikalla ja auto on pakattu. Jätket meni jotain säätämään ja nää auto. Jätkät vaan puuttuu. Tästä se lähtee. Kyllä tässä herkistyy. Aika komia. Rauman pekiä. Kyllä. Tänään se ei tule muuta kuin keksiä. Pyörit keksiä ja... Jussi pääsi ajovuorolla Pietarista lähdetään kohti East Londonia ja... Huikee biisit vaan jauhaa. Space. Yalovina, right? And I say it on camera. Alan Byra, Myla, and Alan Byra. Reissu lähestyy loppuun. Huomenna lähetään. Käydään tuolla aikaa.